jäljessä Janne Rajala kakkosena, Laakotti kolmantena, 3-1 Risto Kuivaniemi on nelospaikalla. Jo Heidi ja työnantaja tietämättä on vielä sulkuihin laitettuna. Ja siellä kuittaako kärkeen. Siellä on 2.50 Mikko Uusitalo. Toistaiseksi kakkospaikka, Tolonen neljäntenä, Härö nelospaikalla ja nyt pyörähtää 2-3. Turpeinen kuittaa kärkeen, niin onkin jo. Kaitosella on oikea takarengas tyhjänä ja sen takia menee Januriin. Voi harmi paikka. Siellä on myös Mäenpää, nyt pitää katsoa vähän järjestystä ja Kuljukin nousee sitten samaan taisteluun. Valtanen, sitten tulee Tikkinen sinne samaan taisteluun mukaan ja yksi pyörähtää, se on Tolonen, pysyy kuitenkin pyörillä ja Kuosmanen pyörähtää kärkin paikalla. Kärki nelikko ei ole vielä muuttunut, nyt siinä hieman Niemelle avataan paikkaa kakkospaikalle ja hän käyttää se hyväkseen siinä samassa nopeen ajautumaan. Kun mennään ensimmäiseen kohtaan.
panna ajaa, mutta kärke niin onkin jo. Kaitosella on oikea takareina kyllä ja sen takia menee januuriin. Voi marmi liikkeelle Väyrynen kuitenkin nappaa kärkipaikan. Pasi Tuhreen tulee siinä kakkospaikalle. Kyllä, räty ja sitten siinä tuli seuraava. Ja Haukan Niko sieltä ottaa ykköspaikansa siinä ja siinä. Ja Johan Reikä löytää maapotti, menee kahden urian nousiin.